Moro. Tein tämmösen muistoruusun isän haudalle. Tämmönen. Aika on iso. Tuohon päähän tulee kynttilä. Mahtuu just hautakynttilä. Sitten tuossa lehdessä on muistokirjoitus. Tämä on aika pitkä. Tuo pistetään maahan. Mutta käydään kattoo tuosta videolta, miten tämä tehtiin. Ajattelin, että jos tekis muistoruusun, vähän samanlainen kuin se punainen. On tuosta tommonen pitempi pätkä. Vetän näin halki, että se uppoaa maahan. Sittenhän me tehdään nuo lehet samanlainen kuin siinä. Tämmösiä 3 kappaletta. Tämä nyt on se pienin, koska tähän tehdään semmonen kynttiläpaikka sitten, hautakynttilä. Isonee koko ajan. Tuossa on pienin, sitten vähän isompi ja sitten isoin. Siihen tulee jo 6 viiltua. Ja tuo on 5 ja tässä on 4. Eli tässä on 3 lehtiä. Tuosta tulee se ruusu. Sitten tästä tulee ruusun aluslehet. Tässä ei ole 4 sakaraa tällä hetkellä. Tai tällä kertaa. Sitten 1 lehti, toinen ja 3. Katsotaan, jos johonkin näistä kirjoittaa nimet ja tämmöset. Eli tämä harjateräksen päähän hitsasin pulti. Nyt se hiotaan sitten minkälaiseksi itse haluaa tämän varren. Tähän kohtaan ajattelin, että teen semmoisen lattakohan, johon kirjoitan sitten oman tekijän nimen. Tämmönen tämä nyt on. Tuo mutteri pitää laittaa ohuempi, että tämä mahtuu kunnolla tänne. Nyt on se justiinsa menee. Semmonen. Ja vähän maalia. Valkoista ja vihreä. Siinä olisi lakattuna. Semmonen sitä tuli. Ei muuta kuin haudalle.